No tervepä taas. Tekastaanpas pientä testiä ja testataan tämmönen pouttu nopeat polokneese kastike. Laitan tuossa perunoita joku sen kiehumaan ja näin, niin ajattelin sitten tätä testata tuossa perunoiden kanssa ja tuossahan näkyy nuo ainesosat sitten, ja lihapitoisuus on 24%. Naudanliha näyttää olevan kasvatettu ja teurastettu EU:ssa ja mitäs muuta. Joo. Tomaattinen naudanlihasta ja kasviksista valmistettu sake- ja jauhelihakastike. Ja tuollahan lukee sitten, että tuote on monikäyttöinen ja niin edelleen. Tuossa näkyy myös nuo sitten valmistusohjeet ja tuolla on tuo ravintosisältö ja tuota tämmönen niinku makkara makkarapötkyhän se on, mutta niin katsotaanpa kun nuo perunat alkaa olla kypsiä, niin minä sitten tämän lämmitän. Tämähän oli 3 minuuttia tai niin kauan, että tämä nyt kiehahtaa. Niin enpä nyt taida sen enempää viittiä tämä valmistamista näytellä. Eiköhän tämä nyt varmaan jokainen osaa tämän lämmittää ja perunatkin keittää. Mutta niin katsotaanpa varmaan sitten seuraavaksi sitä, kun perunat ja tämä ja lisukkeet on lautasella. Niin maistellaan, mille maistuu. No niin, annospa on siinä. Tosiaan siinä on, kuoriko nyt 4 puikulaperunaa ja sitten tuota kastiketta. Sitten leikkelin paprikaa ja tuorekurkkua. Tuossa on tuota herkkumaan valkosipulimaustekurkkua ja sitten raejuustoa. Pikkusen myös ja maistellaanpas sitten mille tämä peruna ja kastike maistuu. Hyvin tomaattiset tuoksut ainakin oli tuossa kastikkeessa, niin katsotaanpa siitä mille maistuu. Olisiko ollut tuo makaroni tai paketti passannut paremmin kastikkeen kanssa, mutta niin halusin perunoita nyt keittää. Ja tuohon lämmitysvaiheessa laitan pikkusen vettä vaan tuohon kastikkeeseen, että mitään muita mausteita en ole lisäillyt. Lisäily ainakaan vielä. Tomaattinen ja yrttinen maku on. Ja tässä basilikaa ja mitä kaikkea tässä oli mausteita. Tässä on vähän semmonen samanlainen maku kuin on tuossa kaupan siinä valmis lasagnessa. No esimerkiksi poutun lasagnessa, niin hyvin samanlainen maku on tuossa kastikkeessa. Otetaanpa muuten tätä herkkuman maustekurkkua, että tämähän nyt on jonkun aikaa kaupassa ollut. Mutta tämä ei ole yhtä hyvä kuin myrttisen valkosipulimaustekurkkoon, mutta tämä on puolet halvempaa, tämä herkkumaani. Tätä ei tullut osteltua. Tällainen kastikepötikkä, niin tämä nyt, minkä minä lämmittelin, niin oli tarjouksessa €99. Normihinnalta on siellä vajaan 3 euron luokkaa, että mutta niin, otetaanpa siitä vielä. Ehkä makaron taas paketin kanssa olisi ollut passannut paremmin. Ja sanotaan, että aika suolatonta tämä on. Ja tuolta tosiaan puskee nuo yrttisyys aika lailla läpi. Pannaan pikkusen suolaa, kun
Nää laittan noihin perunoihin, kai tullut laitettua keittäessä. Keittäessä suolaa, niin tota... Muistetaanpa nyt sitten vielä. Aika vähän tässä on tuota lihaa. Mutta niin, ehkä just niin kuin makaronin kanssa on pikaeväänä, niin miksipä nyt ei voisi ostaakin joskus ehkä toistekin. Ja tietenkin jos lämmitysvaiheessa, no, lämmitysvaiheessa jos tuunailisi vähän tuota, niin varmaan saisi enempikin makua. Ja tässä oikeastaan kun syö, niin ei tässä hirveästi kyllä ne lihamuruset. Lihamuruset kyllä tunnu, että. Tietenkin jos tuonne paistas itellissä, sitten jauhelihaa lisää sekaan. Niin, voisi ollakin. Ja makuukin varmaan muuttuisi, kun maustaisi sen jauhelihan ensin, kun paistelee. Mutta niin, ihan kohtuullista kuitenkin. Mutta vähän semmoinen, oikein tiedä, mitä sanoisi. Toisaalta ihan syötävää, mutta toisaalta sitten vähän semmoinen mitään sanomaton. Perunat on kyllä hyviä. Lopin puikulaa. Tälle kastikkeelle, niin minä annan arvosanaksi. Laitetaan 2,5. Niukka 2,5/5. Tälle poutun nopeat polokneese kastikkeille. Että ihan nyt syötävää. Syötävää on kuitenkin. Joo, mutta niin tämmönen testi tällä kertaa. Minä jatkan syömistä ja näin, niin palataanpa asiaan, kun aihetta ilmenee. Ja täytyy tässä jossain vaiheessa tehdä ihan oikea kokkivideokin sitten taas. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro!